Ohohoho, Jarppela. Onpa tuulinen ilma. Ohoho. Tulepa pukin matka, niin mennään käymään, että löytyykö tuota lisää kalaa. Oi kuule, että tää on hyviä kalaa apajoi. No niin, matkaan käveli porohopeja. Ohoho. Ohoho. Päästiin sisällä. Olipa tuulista. Mennään katsomaan, mitä tuolta löytyy. Ilkko varmaan pystyy auttamaan. Oho, onpas tämä omassa olohuoneessa. Missä iso eteen? Oho, onpa pytingillä kokoa. Kyllä hieno. Ohohoho, no nyt päästiin paikalle. Hieno pytinkin tultiin täältä. Päästiin mestarilta kysymään, että miten tänne pääsee katsomaan kalastusvälineitä, eli veneitä. Vai mikä paikan tarkoitus oli? No me olemme Merikeskus Vellamo. Sisätiloissa on luonnollisesti useampi museotila, josta yksi on tietenkin tämä meidän venehalli. Meillä on itse useammassa paikassa niitä veneitä ja aluksia jemmattu, eli tuolla ilmaistila Vellamon ulkopuolella. Kuuriin. Meillä on ulkona 3 museoalusta, Telkkä, Jäänmurtaja, Tarmo ja Majakkalava Kemi. Ja sitten meillä on myöskin tuolla sisätiloissa on ihan erillinen venehalli, jossa on vartiomoottorivenettä ja erilaisia lahjoituksena saatuja veneitä ja muita vempeleitä. Loistavaa. No, onko sisällä jotain vähän pienempää? Ne on vähän pienempää, ymmärrettävistä syistä. Minä palvia vaan katson, että kalastusretkelle pääsen lähtemään. Täältä on vähän isompia kaloja sitten. Kyllä, isoimmat kalat löytyy isoimmilta aluksilta sieltä ulkoa. Että varsinkin Jäänmurta ja Tarvo, se on sen verran teidän kokoinen alus, niin voin vannoa, että sieltä löytyy hyvää. Aivan mahtavaa. Hyvää saalista. Sillä tuo vaikka palaan rantaan. No, lähdetään katsomaan. Kyllä kannatti tulla. Täältä saa tämmöiset tiketit, millä pääsee tänne huvipuiston laitteeseen. No, vitsi. Pukki kalastusalusta itselleen eteen, että päästään vähän isompia sinttejä hakemaan. Niin tuolla kuulemma rannassa on tarvi, jolla saa valaitakin vedettyä rantaan. Niin mennäänpä katsomaan kohta sinne. Terve, mitä kuuluu? Kiva nähdä. Pukki on kesälomalla, kun pitää alusta katselemaan. Kiitos samoin. No niin, pukki on päässyt näissä venevalinnoissa päätökseen. Päätettiin tämmönen ruuhi ottaa näihin kalastushommiin. Ohohoho, hieno ruuhi. Tai se pinnalla pysyy. Pukki mallia siitä ottaa omaan venosen. Päästään meripäiville vähän seilaamaan tuonne. Siellä on kaiken näköistä kisaa, mihin pukkikin osallistuu. Seuraappa tilannetta. Upeita ilmapalloja, kotkan ilmapalloja. Näillä pärjää joka juhla. Mennään kaupungintalolle katsomaan, mitä sieltä löytyy. Pukki suosi tuulivoimaa. Hyvä kalapaikka tämä. Pitää yrittää toisaalla. Oho, onpa tuulinen reissu tämä kyllä. Kannattaa varautua tuulen kanssa, kun Kotkaan tulee meripäiville. Niin... Se tulee vilu ensin. Hei vaan, hei.
Ohoho, Pukki löysi tänne Kotkan torin vieressä Wildfish Factoryin kalakauppa. Laita sinäkin Wildfish Factory seurauksen Instagramissa, niin löydät parhaat kala-apajat. Kalastaja Sami Antikainen sivu löytyy sieltä myös. Laitetaan sitä kalaa teillekin, vaikka tuollainen pyrstöpala hyvältä näyttää, niin siitä lähtee. Moi! Ja siinä on kalat paketissa. Ja siitä olkaapa hyvä ja tehkääpä, niin se on ihan siitä hyvä noin. Kyllä kannatti tulla tänne, niin itsekin vähän pääsee linjoihin, että olet täällä omalla kalalinjalla. Nyt Pukki löysi todennäköisimmän paikan, mistä niitä kaloja löytyy. Mennäänpä katsomaan peremmältä, mitä tätä maritaarista, eli kala-akvaariosta löytyy. Varmaan sintti tai pari tai joku lahna ainakin. No nyt on sellaista kalaa, mitä Pukkikin haluaa. Sopiva silmänväli, ainakin puoli metriä, niin tarvitaan se tarmuvene, että saadaan vielä vedettyä se palas rantaa. Mutta onko meillä? Tuo taitaa olla sampi. Vai oliko se kampi? Pukki päätti varautua ja ottaa passikuvat täällä Kotkan Foto PR:ssä. Niin mennäänpä katsomaan, että mitä täältä kaikkea löytyy. Oho, onkin kivijalka myymällä. Hyvää merellä. Oho, oikein hyvää kaikkia. Oliko täällä henkilökuntaa paikalla? Tarvitsisi passikuvia. Oho, hyvää päivää. Päivää. Minä olen Matti Pukki, tämä kuva mun omistaja. Oho, nyt sattui, minä olen joulupukki. Katoppas vaan, morjens, hauska tutustua. Passikuva olisiko teiltä löytynyt? Kyllä löytyy, se on joulupukin näköinen. Kyllä. Tänne päin olkaa hyvä. Loistava. Tähän voitte istua. Kiitos. Tällähän onnistuu nopeasti, eikö ne saa sitten digitaalisessa tai perinteisessä muodossa. Kyllä ne tästä suoraan poliisille. Ja... Ai kauhean, sitten ei oteta. Ei mitään, seuranta on lähtenyt pois päältä. No hyvä, Pukki voi katsoa tänne kameraa kohti, niin tuosta nappasta on oikein mahtava kuva. Eipä siinä paljon muuta näy kuin partaa, mutta eiköhän se poliisi tämän Pukiksi tunnista. Onpas hienot lasit Pukilla. Nämä Woodstockista jäi silloin Pukilla talteen, niin muuta ei sieltä muistakaan lasit.